Moristavaa kaikille ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa me lähdetään tsekkaamaan, miltä tää Season 3 näyttää, joka on tullut pari päivää sitten Fortniteen. Lähdetään nyt katsoa ja ottaa selvää, että minkälainen tää on. Kirjoittakaa tuon kommentteihin, että mitä mielipiteitä teille jakaa tää Season, että onko tää teidän mielestä hyvä vai huono. Mutta jos tää on teidän mielestä huono, niin ei mitään hätää. OG Seasoni tuossa oven takana kolkuttaakin, että kohta se tulee, eli OG Season tulee kohta. Mut joo, lähdetään katsoa, että minkälainen tää Seasoni on. Mä oon kuullut vähän huhuu, että täällä nämä autot on vähän liiankin OP:ita. Jos teillä ei vielä oo, niin käykää laittaa kaikki koodi arskaa kahdella alla loppu itemsoppiin. Se motivoi mua erittäin paljon tekemään teille näitä Fortnite-videoita. Varmaan yksi isoimpia tekijöitä, joka motivoi mua oikeesti, jos te laittaisit koodi sinne soppiin. Joten arvostan ihan törkeen paljon, jos te laittaa. Lähetään nopea hunttaa. Mä haluan käydä hakea ton... Mikä toi on? Toi botti tuolta voi... Mikä menee karkuun, niin käydä hakea se. Hei, jätkä hei. Sit on! Okei, vähän toi jätkä jäi mulle. Hyi vittu, mä sain täältä tän OP:n AR:nkin vielä. Tää on ihan vitun OP. Okei, siis teitä autoa, nää autot on ihan vitun hulluja oikeesti. Näillä autolla ei voi kukaan tehdä mitään. Kato tänä jätkää, se jäi! Siis nää on ihan vitun sairaita nää autot. Mä toivon, että tää poistettais mahdollisimman nopea tästä pelistä, tossa ei mitään järkeä. Siis, kuka vaan voi tappaa vittu oikeesti maailman parhaimman pelaajan näillä autoilla. Toi on ihan liian OP oikeesti, toi on pakko saada nopea pois tästä pelistä. Sitä pääsee kaikista läpi vielä tolleen. Ai niitä vähän nerfattu vissiin. Hetkone! Sieltä tulee auto, kattokaa tää. Mitä hän tekee asialle? Mitä hän tekee asialle? Mitä hän tekee asialle? Tuleeko se tommosella autolla vastaan? Joo, vai tällaista? No mennään kahdestaan sitten, veli. Et sä vittu tee mulle noi! Oli chatti ehkä rottomaisin temppu, mitä mulle on koskaan tehty! Se veti mun naama eestä ton auton vaan oikeesti. Mitä helvettiä? Nyt lähetään perään chatti. Voi helvetti. Toi jätkä muuten kuolee nyt. Niinkään se apina oikein pääs. Siinähän se. Au! Te jooma! Toi kaveri ei kyllä, mä sanoin, että se on henki jäämässä. Niin. Mä sanoin, että toi kaveri ei oo henki jäämässä. Ui vitsi, mulla on nää! Mythic! Okei, chatti, tää on niin uskomaton peli tulos. Tästä tulos on niin uskomaton peli oikeesti. Mä vannon teille. Tästä on tulossa niin uskomaton peli.
tapahtuu kaikkea vittu siistii tässä peliaikan. No hyi helvetti, tää on OP. Siis hyi vitsi, nää on OP:ita nää aseet. Nää viut ei vaan mitään oikeesti. Okei, tää on ihan, tää on tän takia ihan vitu hauska seasoni. Seasoni. Mä oikeesti nautin tän seasonin pelaamisesta. Niinku oikeesti, tää on niin vitu meemi. Kattokaa noikin jätkät, jos tossa on jätkä, niin mä tapan. Ihan vitu hauska, tää on niin hauska. Tää menee hauskuus oikeesti yli. Okei, combat shotka, niin pakko ottaa. Ihan, niin tää on niin hauska, tää on niin hauskaa pelaa tällä seasoni. Njäi! Mä vaan pysyn näitten superautojen perässä. Hyvä seasoni. Rehellistä on ihan vitun hyvä seasoni. Mä en edes tiedä. Mä oon yllättynyt, että mä tykkään tämmöisestä oikeesti. Tää on oikeesti ihan vitun hauskaa. Tää on ihan vitun jees. Hello boys! Hello boys! Mistä vitusta mun ammuttiin? Tää on ihan vitu hauskaa oikeesti, mä en jaksa. Taksi. Oho. Varokaa chatti, vaaraa, tää on hullu. Hyi vittu, mä annan näille mä löysää. Ihan vitun hauska seasoni. Mä en jaksa. Tais niin mun seasoni. Mä tykkään pelaa tätä seasoni. Tais niin mun season. Mä poppaisin paskaks asti, jos mä alkaisin grindaa. Niinku hyvin saakeli mä annan näille. Tuolla on joku.
Ei jumaa. Ei vittu. Joo, vittu hauska. Tää on vika pelaaja, hello! Okei, klipillä. GG! Semmonen peli! Ja mä oon nyt sanon mielipiteen. Tää on vähän tämmönen jännä siis. No autot on kyllä vähän sairaita. Mä tiedän, että nää eikö sais poistaa tyyli tai nerffaa. Mutta muuten tää siis on aivan vitu hauska. Tää on ihan vitun läppää. Mun mielestä hyvä seasoni, paljon paremmin kuin viime seasoni. Jakakaa teidän mielipiteet tonne kommentteihin, että kuinka hyvä seasoni teidän mielestä on. Jos olette tänne asti selvinnyt, niin pistäkää kaikki kanava tilaukseen ja käykää näitä kaikki koodi arskaa kahdella aalla loppu item shoppi. Se on parasta tukea mua, kun se on teille kaikille täysin ilmaista. Mutta nähdään seuraavassa videossa, se on mun puolesta morjes.